Moi, täällä Bonbon ja tänään mä pelaan Movistar Planet. Okei. Ai mun hammas. Mä menen tänne paikalle. Wow, okei. Onko tänne? Ja tää on. Mikä toi oli? Aivan sama. Mä kyllä laittaa sen ruuan tämä koojuttu. Teen tän. Kisho. Se on mun yksi kissa, joka on nyt mun vieressä niinku. Silitän sitä. Mitä mä äsken tein? Mitä äsken edes tapahtui? Tänne. Kuuluu ärsyttävä musiikki, jos te kuulette sitä edes. Niin. Ei nyt tullut mitään. Antoi olla. Tää ei oo kivaa. Tänne tulee. Wow, mikä ihme tää on? Mikä tää musta pallo on? Ota se pois. Koska mua ei kiinnosta. Tämmönen. Niinku sen päälle. Ja mä tän. Tässä voi tulla ihminen. En mä edes piirrä tommosia. Nyt se on tommonen. Ei. Iikunne. Hyvä. Tämmösiä pikkupalleroita. Pikkupalleroita. 200. Onks mulla muka tommonen? Onks mulla tommonen? Mulla on tommonen. Onks hiukset? Ja tommonen. Sit mun nahaa. Tänä kaikki pois. Ai mun hiukset on tässä. Okei, ne ei oo pian. Jotkut. Oh yeah. Mä laitan niinkun tämmönen. Oota nyt hetki. Mitä ihme tää on? Mä laitan tämmösen. Mun pitää kirjoittaa siihen jotain varmaan. Otas. Moi. Mikä moi. Sinä. Olet varmaan se uusi oppilas. Mä vahingossa kertin väärin. Mitä? Ihiui.
pieni. Ei näy. Antaa olla uudestaan. On tähän tää on aika iso, mutta sori jos se on niin ärsyttävää joku. Kuuluu pikkasen ääni, koska mun isi tekee jotain, enkä mä ite tiedä. Okei. Moi. Sinä olet varmaan se uusi oppilas. Noin. Toi on kyllä aika noin. Hei, tää on hyvä. Tää on ihan hyvä. Se ei sua tehdä. Oh, tyyppi. Se, moi, sinä olet varmaan se uusi oppilas. Okei, minä siis kysyn niinku minä tässä pelissä. Mulla on hirveen iso kupa. Siirryn tänne päin. Noin. Vielä niinku. Noin. Okei. Tää voi olla se tyyppi, joka on se uusi ihmeen tyyppi. Wow, tää on niin siisti. Kyllä. Oh yeah. What? Sorry. Pois. Nyt mennään uudestaan siihen. Nyt mua ärsyttää, kun me mennään aina uudestaan ja uudestaan siihen. Lataa. Vittu. Se kuva meni pois. Noin, mä en enää jaksa. Niin kuin jaksa enää tehdä. Onks täällä paitoja? Miten äsken tapahtui? OMG. Okei. Muuten. Se on tosi hupeaa. Rahaa. Hupeaa. Miksi ei vaihtunut? Vaatteet. Mulla on 2. Mulla piti olla 2. Missä se toinen? No kiva. Onpas kiva. Just äsken ostin sen ja nyt ei olekaan siinä. Mikä tää on? Nee, mä haluun. Okei. Mut muutenkin mä lopetan tähän asti. Tai tähän. Kiitos kun katsoit tämän videon. Laittakaa tykkäysnappia ja laittakaa myös kommentteja. Niin, joo.